Oletko miettinyt, miten käteinen raha kiertää yhteiskunnassa turvallisesti ja tehokkaasti? Nokas on varmistanut käteisen turvallisen kiertokulun kaikkialla Suomessa jo yli 30 vuoden ajan. Yritys on keskeinen osa suomalaisen yhteiskunnan toimivuutta ja ihmisten sujuvaa arkea. Nokas on vastuullinen ja luotettava kumppani rahankäsittelyn ja arvokuljetuslogistiikan palveluihin kaiken kokoisille liikeyrityksille, liikepankeille sekä julkisen sektorin organisaatioille. Nokas kuljettaa, turvaa ja säilyttää käteisen lisäksi myös muuta arvokasta materiaalia. Nokas tarjoaa myös nosto-käteisautomaattipalveluita, joista käteinen raha on helposti saatavilla kuluttajille. Turvallisuus, luotettavuus ja tehokkuus ovat avainasemassa. Ammattitaitoiset arvokuljettajat ja rahan käsittelijät, erikoisvarustellut ajoneuvot, turvalliset laskentakeskukset, ajantasainen teknologia sekä osaava organisaatio takaavat toiminnan luotettavuuden. Nokaksen asiakkaana saat käyttöösi rahahuolto.fi-verkkopalvelun, jonka avulla hoidat yrityksesi käteiseen rahaan liittyvät prosessit sujuvasti ja kustannustehokkaasti. Käteisrahan turvallinen ja tehokas kiertokulku on Nokaksen erityisosaamista.